Edellisessä osassa opimme lukemaan jaksollista järjestelmää. Järjestelmässä alaindeksinä on järjestysluku, joka ilmoittaa ytimessä olevien protonien määrän. Yläindeksiä kutsutaan massaluvuksi. Massaluku ilmoittaa ytimessä olevien protonien ja neutronien yhteismäärän. Katsotaan seuraavaksi muutama esimerkki järjestysluvusta ja massaluvusta. Alaindeksi on siis järjestysluku ja yläindeksi massaluku. Järjestysluku ilmoittaa protonien määrän ytimessä, kuten jo opimme. Tärkeää on pitää mielessä, että kaikki atomit ovat kokonaisuutena varauksettomia. Tämä tarkoittaa, että positiivisten protonien ja negatiivisten elektronien määrä täytyy olla yhtä suuri. Ja näin ne kumoavat toisensa vaikutuksen. Protonien määrä on siis sama kuin elektronien määrä, koska atomi on varaukseton. Litiumatomin järjestysluku 3 tarkoittaa, että litiumatomilla on 3 protonia ytimessä ja 3 elektronia ytimen ympärillä. Positiiviset protonit ja negatiiviset elektronit kumoavat toisensa ja litiumatomin kokonaisvaraus on 0. Litiumatomi, kuten kaikki muutkin atomit, on siis varaukseton. Massaluku ilmoittaa siis protonien ja neutronien summan ytimessä. Heliumatomilla on 2 protonia ytimessä, kuten alaindeksi ilmoittaa. Tästä voimme laskea, että heliumatomin ytimessä täytyy olla myös 2 neutronia, sillä 2 protonia plus 2 neutronia on 4. Massaluku on siis 4. Otetaan 2 esimerkkiä. Kuinka monta neutronia litiumilla on, kun sen järjestysluku on 3 ja massaluku 7? Aivan oikein. Litiumilla on 7-3, eli 4 neutronia ytimessä. Kuinka monta neutronia magnesiumilla on ytimessä? Juuri niin, magnesiumilla on 24-12, eli 12 neutronia ytimessä. Nyt olet oppinut, mitä järjestysluku ja massaluku tarkoittavat. Tässä osassa selitän vielä erittäin tärkeän käsitteen nimeltä isotooppi. Olet ehkä kuullut puhuttavan radioaktiivisista isotoopeista. Samalla atomilla voi olla erilaisia esiintymismuotoja. Samalla atomilla neutronien määrä ytimessä voi vaihdella. Tämä tarkoittaa, että samalla atomilla massaluku siis vaihtelee. Vedyllä on 3 erilaista muotoa. Niitä kutsutaan vety ykköseksi, deuteriumiksi ja tritiumiksi. Kaikilla on sama järjestysluku, mutta eri massaluku. Deuteriumia kutsutaankin raskaaksi vedyksi, mutta sitäkin raskaampaa on radioaktiivisesti hajoava tritium. Vety 1 on poikkeuksellinen atomi, sillä sen ytimessä ei ole yhtään neutronia. Deuteriumilla on 1 neutroni ja tritiumilla 2 neutronia. Toinen erittäin yleinen esimerkki isotoopeista
on hiilen 3 eri isotooppia. Hiili 12, hiili 13 ja hiili 14. Hiili 12 ja hiili 13 ovat hiilen pysyviä muotoja ja hiili 14 on radioaktiivinen. Kaikilla hiili-isotoopeilla on tietenkin sama järjestysluku eli 6. Massaluvut erottavat kuitenkin isotoopit toisistaan. Hiili 12 on 6 neutronia ytimessä. Hiili 13 on 7 neutronia ytimessä. Ja hiili 14 on 8 neutronia ytimessä. Kaikilla alkuaineilla neutronien määrä ytimessä voi vaihdella. Näitä erimassaisia atomeja kutsutaan isotoopeiksi. Vedyllä ja hiilellä on siis 3 isotooppia.